Ota video nyt. Haittaaks vaikka mulla joka video, tai joka hypystä eri video? Ei sä ajatellut nostavansa jalkoja. Anna oikeesti, mene. Se ei hyppää niin. Tääkö avutaan? Jos kuvataan. On kuitenkin vaikea kiinni. Joo. Se voi sille ongelmaa, mutta... No ku ei oo. Pää ylös. Kumpi teistä tippuu, hei? Meillä on silleen niinku... Tai mulla on silleen niinku 4 muistikkoa. Mä myötäsin pitkään. Se heittää pukkeja. Mä juoksen yhtä kovaa. Mut mä juoksen karkuun. Tämäkin menee. Okei. Harjasti. Hei, hullu hevonen. No kiitos, sä vielä löit raipalla! No joo.